Mailhouse tarjoaa suoramarkkinoinnin kampanjoita, kohderyhmiä, kuori- ja painatuspalveluita, koneellista osoitteistusta, kuoritusta, muovitusta ja käsinpostitusta. Keskittämällä suoramarkkinointikampanjansa meille Mailhouseen, asiakas saa yhdeltä yhteyshenkilöltä konsultoinnin, kilpailutuksen ja tuotantotehokkaimmat toteutustavat kampanjalle. Meillä Suomen suurimmassa postitustalossa on laajin konekanta, paras osaaminen ja lisäksi meillä on laaja ja luotettava kumppaniverkosto. Keskittämällä kampanjansa meille Mailhouseen asiakas säästää omia resurssejaan. Nopeus, joustavuus ja laatu on niitä asioita, mistä meidät tunnetaan.